seikkailijoiden näystä huolehtii Instru. Eilen ankkurijoukkueessa totuteltiin elämään uuden kapteenin kanssa ja Ruori nautti olostaan kotisatamassa. Tänään nähdään, miten eilinen lepopäivä vaikuttaa tämänpäiväiseen kisamenestykseen. Vuorossa on tasapainotaitoa ja hyvää haavisilmää vaativa arkkukilpailu, jossa mojovamman lohisaalin nappaajilla on mahdollisuus saada kalaillallinen, kun häviäjät eivät taas saa yhtään mitään. Kyllä mä luulen, että kaikki on tietysti huomannut sen, että meillä on rennompi meininki täällä nyt. Ja jotenkin hauskempaa ja rennompaa. Musta Jouni on parempi kapteeni kuin mikä. Puhuttiin vaan siitä, että pitää ilmaista sitten tunteita suoraan vaan sanoa, mitä mieltä on. Sitten mä sanoin, että mä oon sitä mieltä, Jouni, että mun mielestä, kun sä oot ton Heinin kanssa tuolla noin keskustellut, että mä en tykkää, että sä keskustelet meidän asioista ainakaan hänen kanssaan. Että se ei näytä hyvältä meille, jos sä oot siellä koko ajan niin kuin supimassa jotain. Niin, no Mika kertoi sen kirjassa, että täällä on nyt kierroiltu pahemman kerran, että Ruorin joukko ja Jouni on ollut ihan täysin pelaamassa nyt Mikaa vastaan. Jouni tietää ihan tasan tarkkaan se, että mä oon saanut tällaisen kirjan nyt, että mä tiedän sen kierroiluista, niin nyt se Jouni ei enää pysty katsoa silmiin ollenkaan. Mä en tiedä vielä, mä mietin yön yli, mitä mä aion tehdä tämän asian suhteen. Tekis mieli kertoa tää koko joukkueelle, mutta sitten taas toisaalta siinä voi olla sitten taas muakin vastaan helposti sitten asioita, että en tiedä, mietitään. Et mä en itse asiassa tiennyt, kun mä tänne lähdin, että mulla on tommonen, niin kuin Jarkko sanoo, merikammo. Mut se tuli sitten selväksi siinä ekassa kisassa. No en mä oikeastaan sitä siksi siitä ekasta kisastakas sanois. Mut se, että mua sen jälkeen vähän pelottanut mennä aina tonne veteen, niin se on, meri on jotenkin liian iso mulle. Mä tykkäisin mennä järveen. Tervetuloa tänne Suomisen lännen puolen lohikasseelle. Täällä Kustavi saaristossa kalastus on ollut yksi pääelinkeinoista ja tänään katsotaan, miten tämä elintärkeä taito sujuu teiltä. Kapteenien määräämässä järjestyksessä jokainen kilpailija vuorollaan yrittää napata haavilla kaloja. Jos haavi tai kilpailija putoaa, vuoro siirtyy toiselle. Kun aika loppuu, kalat lasketaan yhteen ja suuremman kalasaalin napannut joukkue on voittaja. Jarkko, Jouni, voitte määrätä kilpailijajärjestyksen nyt. Ensin Veijo, sitten Juha. Ahti lähtee siitä, sen jälkeen tulee Sari. Sit otetaan tuolta Kati. Pirjo, Eeva, Marko ja minä viimeinen. Ville, Ilkka ja minä. Hyvä Veijo, no niin. Hyvä Ahti, Veijo on siellä kalastuspaikalla, sitten ei muuta kuin haavia peliin. Ohjaa myötä. Ohjaa myötä.
ajaa myöten. 4-5 kalaa näyttäis olevan. Nyt tuu! Hyvä, no niin. Rauhassa vaan vei jo. Tää on vaikea, teet ihan rauhassa. Kyllä! Kyllä se ahti tietää, miten sitä kalaa haetaan! Venetse! Seuraavaksi lähtee Sari! Rauhassa vaan! Heini lähtee matkaa, Sari tuo sieltä, sulla haavissa 3 kalaa. Noin, hyvä. Heini saalis 2 kappaletta lohia, seuraavaksi lähtee Anita. Anitalla haavissa 2 kalaa, Katilla 4. Rauha vaan. No niin, hyvä. No niin. Perille 2 kalaa. Ruorille. Mitä tekee Kati viimeiset askeleet vielä? Kati! Loistavaa työskentelyä! Seuraat sä parveen vähän tuolla? Niin. Riikka, heitä volta. Ankkurilta Riikka kalastuspaikalla. Pirjo etenee kohti omaa paikkaansa. Tähän mennessä kukaan ei pudonnut vielä veteen. Siellä on Riikalla haavi täynnä, 5 kalaa, pystyykö tuomaan perille? Nyt on saali! Siellä on Pirjolla kunnon pussi. Nyt on saali! Hieno! Hyvä! Loistavaa! Hyvä! Ajetaan ne rauhoittuun. Rauhassa vaan! Hyvä Riikka. Riikka 5 kalaa ankkurille. Seuraavaksi Sonja, Eeva. Sonjalla 2 kalaa, Eevalla 5. Ylös alasin, ylös oli hyvä. No ja nyt pitää vielä tuoda sitten lohet tänne perille. Yks putos sieltä. Sonja toi 2 kalaa ankkurille. Ankkurilla koossa 20 kalaa tässä vaiheessa. Oliko Eevan lopputulos 4 kalaa? Näyttäisi sieltä, kun yks polskautti ulos. Tilanne tässä vaiheessa 20-19 ankkuri hyväksi. Ville, Marko vuorossa. Ville, hyvä on, hyvä on Ville. Rauhallisin askelin. Ville perillä, kalat vielä sinne kassiin. Ankkurilla kaloja 25 kasassa. Vuorossa Ilkka. Marko toi 1. Mikä kiire?
Maksimisuoritus vaan. Lisää fisua tänne. Ja lohikassissa 20 kalaa koossa ruorilla. Hyvä jätkä. Rauhasti. Ilkan pussista yksi kala pääsi vapaaksi, mutta sulla on vielä siellä 5 kappaletta niitä. Onko peräti 6? Vielä pysytään pystyssä. Kyllä! Ai Jarkko, anteeksi. Siellä on ruorin kapteeni tulossa ja takaisinpäin. Haavissa 3 kalaa. Pystyykö tuomaan ne vielä perille asti, se selviää. Saa lähteä siinä vaiheessa, kun ollaan veneessä. Jouni on ankkuri, kapteeni, 2 kalaa haavissa. Nyt vielä tuotte sitten tohon, niin voidaan vaihtaa kilpailijaa. Yes. Oi, mahdoton paikka. Tässä vaiheessa aikaa jäljellä 5 minuuttia. Mitä teikö sä niin monta kertaa? Hyvä Veijo! Sieltä Veijo näyttää tuovan kunnon saaliin taas. Pitää vaan tuoda loppuun asti ne. Mä en tiedä tohon. Ota Veijo tukkeen tuosta. Nosta siihen kontille se vapa. Vahti! 3, 4. Veijolla 5 kalaa. Vahti, rauha vaan. Hyvä. Hyvä Veijo. Veijo toi 5 kalaa kotiin. Pääsitte kohta takaisin. Mitä tekee Ahti? Onks Lahti? Ja siellä näyttäis 4 olevan, mutta ei silloin hätää. Me tarkastetaan lopuksi kaikki. Juha. Juha vuorossa kunnon kauhasu sieltä Pohjanmaan kautta. Nyt varovasti. Olis tullu enemmänkin, sä tulet pois. Juhalla 5 kalaa tulossa kotiin, eikö? Joo. Tälle puolelle. Ei tiputa, kun nostaa tuon melan tuon. Sari tuo omia kaloja siellä haavilla tänne päin. Tilanne vaikuttaisi tässä vaiheessa olevan tasa. Pohjaa vaan, Heini. Hyvä, Heini. Ota rinnalle. Rinnalle vaan. Hyvin tuli. Ei tarvi, niin käpi. Heini säkissä näyttäisi olevan 6 kalaa. 1. 2. 3, 4, 5, 6. Reilu minuutti vielä aikaa jäljellä. Paljon ei oo enää, mutta on. Rauhassa Anita vaan. Nyt pohjasta. Pari kolmekin, jos saatte hyvää on. Pohjasta nyt vaan. Nyt haavi vaan sinne, Petteri. Nyt syrjittää varmaan. Teukasti pohjaa haavi. Pari ja Kati toi 1 kalan perille. 1 kalan saat nyt, se on selvä. Hyvä! Rauhassa vaan! 15 sekuntia aikaa jäljellä! Tule! 4, 3, 2, 1! Aika! Ei kelpaa! Älä laske sinne! Me otetaan viimeiset haavit ylös, ne ei oo perillä. Haavi pois säkistä. Niitä ei ehditty pudottaa aikarajan mennessä. Tässä vaiheessa suoritetaan vielä tarkka laskenta. Katsotaan mikä on tilanne. Jos tilanne on tässä vaiheessa tämän jälkeen tasan, sen jälkeen tulee yksi yritys ja katsotaan mitä siitä seuraa. Noniin. Kalat on laskettu. Ensin näytti siltä, että tilanne päättyy tasapeliin, mutta
Lopullisen tarkan laskennan jälkeen voittajajoukkue on Ankkuri 43. Yeah! Tämänpäiväisen arkkukilpailun voitti Ankkuri. Onneksi olkoon. Kiitos! Te tiedätte systeemin. Arkkukilpailussa on ideana se, että teillä on palkintovaihtoehtoja. Ensimmäinen vaihtoehto on saalistamanne isoin kala. Toinen vaihtoehto on se, että kapteeni saa yrittää kerran sen, mitä haaviin jää. Ja kolmas vaihtoehto on mystinen arkku, sen sisältö. Mitä tehdään? Totta, no enää niin. Meillä on ollut vähän totta sellaista puhetta joukkojen kanssa, että ennen kuin tossa ei oo keissikaljaa, 8 perhepizzaa tai totta, no enää, niin montas kiloa se nyt, 8 kiloa suklaata, niin me katsotaan aina toi sisältö. Te valitsitte arvoa. Kyllä. Riippumatta siitä, siellä voi olla ihan mitä vaan. Ei haittaa. Selvä. Tehdään näin. Sieltä löytyy pienin saamainen kala, mutta löytyy keittokirja ja purkki kermaa, sillä varmaan saa ruokaa. Onneksi olkoon! Kiitos! Kiitos. Ruori, mistä moinen? Viime kerralla tuli voitto, mutta ette pystynyt enää siihen tänään. Mikä meni vikaan? Ei saatu tarpeeksi paljon kalliin. Yksinkertainen lyhyt ja ytimekäs selitys. Kisa oli tiukka. Kyllä. Olisiko se pitänyt voittaa? No joo, en mä tiedä. Ei tällä vielä mitään merkitystä. Kuten on sanonut aikaisemminkin, matka on vielä pitkä. Että tässä on vielä monta kisaa. No, se meni niin kuin suunniteltiin tuo kilpailu, että rauhallisesti päätettiin tehdä tämä vetää alusta loppuun. Ja täysin suunnitelmien mukaan meni ja voitto tuli tietenkin. Tänään Ankkuri uusi kapteeni Jouni kannusti joukkonsa voittoon tasaväkisessä kilpailussa ja vei mukanaan arkusta löytyneen palkinnon. Jarkolla puolestaan on yö yli aikaa laittaa joukkonsa ruotuun, sillä huomenna kilpaillaan taas asuinoloista. Kustavin Saharalli käydään mantereella ja siinä testataan kilpailijoiden lastauskykyä ja logiikkaa. Jos tämä päivä riitti vakuuttamaan, että kapteenivaihto olisi molemmissa joukkoissa paikallaan, muistakaa äänestää suosikkianne kapteeniksi joko tekstiviestillä tai soittamalla kilpailijan äänestysnumeroa. Olisi kiva, että huomisessa kisassa pääsisi näyttää vähän niin kuin yksilöllisesti taitoja enemmän. Että kun meillä on ollut nyt noin kaikki kisat, niin on ollut sellainen, että ei se auta, vaikka itse pystyisit juokseen kuin kovaa. Se olisi kiva, jos tällä kertaa vaikka niin kuin mies miestä vastaan tai nainen naista vastaan. Että pääsisi ihan tosissaan niin kuin yksilönä kilpaille. Kyllä mä uskon, että aika helposti ratkee, jos siellä on joku palikkatesti. Ainakin toivon niin. Olisi aika häpäisy sitten, jos ei ratkaisi.